Tervetuloa jälleen Love the Ball-studioon ja nyt ollaan huippujalkapallon äärellä, nimittäin huippuhyökkääjä Linda Sellström on saapunut tänne meille Olympiastadionille studioon. Tervetuloa. Kiitos. Täältä sulla on varmaan kans ihan mukavia muistoja. Täältä Olympiastadionalta? On kyllä. Täällä ollaan pelattu helmareidenkin kanssa kovia pelejä. Onko tämä miljoona millainen urheilijalle? Onko tässä jotain semmoista erityistä? Onhan tämä niinku hienoin paikka Suomessa, Olympiastadion, että ei niinku tämän isommalle areenalle ei pääsekään pelaa, että onhan se tosi hieno paikka aina kun tänne pääsee. Ja nyt täällä on tällaista urheilujuhlan tuntua, niin selvästi tuolla maali syntyi. Hei, palasit HJK:hon todella pitkän, niin kuin ennen haastattelua puhuttiin, 13,5 vuoden kierroksen jälkeen. Miltä tuntuu olla takaisin Suomessa pelaamassa? Tosi hyvältä. No, mä en ole pelannut vielä, mutta treeneihin on päässyt jo mukaan ja viikonloppuna olisi eka peli sitten tiedossa, että pääsee tosi toimiin. Mutta so far so good, että tosi hyvillä fiiliksillä on palannut tänne ja tuon korona-aikana iski vähän semmoinen koti-ikävä ja Suomi on aina tuntunut kodilta, vaikka koko aikuisikäni onkin ulkomailla asunut, niin nyt se kotiin kaipuu kasvoi niin kovaksi, että oli aika vähän katsella, että olisiko täällä mahdollista pelata ja sain sitten klubilta tarjouksen ja juttelin seuran kanssa ja muiden kanssa, jotka seurassa pelaa ja sain niin kuin tosi hyvät fiilikset ja hyvän vaikutelman ja totesin, että tämä on varmasti oikea paikka mulle valmistautua EM-kisoihin. Ja toi oli rohkea kuitenkin valinta, että susta alkoi tuntua siltä, että sä oot ollut nyt jo nähnyt ulkomaitakin ja sitten tulla niin kuin kotiin, koska jalkapallohan on varmasti muuttunut, niin kuin kansallinen liigakin on muuttunut aika erilaiseksi siitä, kun sä oot täällä edellisen kerran pelannut. Että tää on, nykyään Suomi on ihan semmoinen varteenotettava vaihtoehto myös, koska monestihan sellainen, että se on pakko lähteä pois. Niinpä. Kasvaaksesi. Niinpä, mutta olosuhteet on parantunut tosi paljon siitä, että mitä ne oli silloin, kun mä itse pelasin täällä viimeksi silloin 14 vuotta sitten, että niin kuin tosi ammattimaisesti voidaan jo tehdä asioita ja niin kuin seurat on ammattimaisia, vaikka siellä ei ehkä ole niin kuin ammattilaisia. Että pitää muistaa, että ne ei ole välttämättä aina niin kuin mene käsi kädessä, että ei se ulkomaillakaan aina ole niin kuin ruoho vihreämpää. Että se, että saat vähän isompaa tilipussia, ei tarkoita, että kaikki muut asiat siellä aina toimisi paremmin. Se on ihan totta ja se täytyy käydä itse myös kokeilemassa, että sitten voi tulla monta kokemusta rikkaampana takaisin. Täällä kun ollaan juniorijalkapalloilussa, niin jos palataan sun juurille, niin oliko jalkapallo teillä semmoinen koko perheen juttu vai oliko se vaan sun oma juttu? Miten se silloin teillä meni, kun täälläkin näkee paljon vanhempia ja nyt pääsee katsomoihin taas? Joo, oli vanhemmat aina kentän laidalla, aina kannustamassa. Mä yleisurheilin kanssa silloin pienenä paljon. Et löyti sieltä yleisurheilukatsomosta ja kentän laidalta ja ei niillä sitten oikein mitään muuta elämää sitten ollutkaan kuin mun kuskaaminen ja kannustaminen. Pelasko teidän perheessä muita tai onko sulla? Pikkusisko pelasi jonkun aikaa kans jalkapalloa, mutta se jäi aika nopeasti ja hän panosti sitten balettiin. No niin, vähän erilainen valinta. Joo. Aika rankka laji sekin sanottakoon. On kyllä, joo. Mitä sinne jalkapallossa, miksi se alkoi sitten mennä sen yleisurheilun ohi, että mikä siinä rupesi vetämään puoleensa? No, yleisurheilu oli pitkään mun ykköslaji ihan niin kuin 15, 16, 17-vuotiaaksi asti, mutta sen jälkeen alkoi tulla näitä nuorten maaotteluita ja maajoukkuetapahtumia ja sitä kautta niin kuin futis otti koko ajan isompaa roolia ja sitten 19-vuotiaana, kun siirryin ulkomaille pelaamaan ammattilaiseksi, niin siinä vaiheessa jäi yleisurheilu sitten kokonaan. Että sä pystyt aika pitkään pitämään? Joo. Ehkä pidempään kuin tänä päivänä pystyykään niin kuin moni pitämään. Meillä siellä Helmareissa tosi monella on niin kuin taustaa muussakin lajissa, että on tosi pitkään harrastettu niin kuin monipuolisesti urheilua. Ja siellä on niin kuin ihan arvokisamenestyjiäkin muissa lajeissa kuin futiksessa. Että siellä on maailmanmestareita ja EM-pronssia ja mitä olympiaedustustakin on. Mä uskon tämmöiseen monipuolisuuteen. Joo, ja se olisi ihan ehdoton kyllä, että jos vaan niin kuin vaatii tietysti vähän seuraajaltakin sitten joustoa, että pystyy olemaan kahdessa. Nyt siellä Helmareista puheen ollen EM-kisat odottelee sitten, minkälainen etappi, unelma? On iso unelma, mikä käy toteen. Et mä oon viimeksi pelannut EM-kisoissa itse asiassa tällä kyseisellä stadionilla kotikisat 2009, mutta mä olin silloin itse niin nuori, että ei osannut sillä lailla nauttia siitä kokemuksesta samalla tavalla, että ajattelin, että no nämä on ekat kisat ja näitä tulee vielä lisää. Kyllä. Ja monta, ja sitten mulla tuli monta vakavaa loukkaantumista ja jäi edellisen kerran, kun Helmarit oli EM-kisoissa, niin nämä jäi multa välistä ja sen jälkeen ei selvittykään karsinnoista kisoihin ja sitten tuli
tosi vahva semmoinen tunne, että vitsi, että mä haluan vielä kokea yhdet EM-kisat. Et nyt kun on käynyt tuommoisen pitkän matkan ja kaikki vastoinkäymisiä, että sen jälkeen, että jos saisi vielä tuommoiset arvokisat kokea, niin kyllä sitä osaisi arvostaa ihan eri tavalla kuin silloin 2009, kun oli vielä niin nuori. Tuo on varmaan ihan totta, että joissain lajeissa just, että jos se tulee siinä heti siinä alussa, niin tulee sellainen tunne, että onpa helppoa. Niinpä. Tämä on niin kuin joka toinen vuosi ollaan näissä karkeloissa. Ja sä ratkasit sitten, niittasit lopullisesti sen EM-kisapaikan mallesi Portugalia vastaan. Oletko kattonut sitä maalia? Joohan se näkynyt vähän väliä missäkin, että kyllä on se aika monta kertaa nähnyt jo sen maali, että ihan kivasti sinne upposi. Kyllä. Se on varmaan semmoinen niin kuin hetki, jonka muistaa ehkä lopun elämää. Tai sitten tulee vieläkin hienompia hetkiä. Tuossa just päättyi EM-kisat ja Italia tosiaan juhli mestaruutta. Oliko Italia muuten sun suosikkeja vai oliko sulla joku toinen, jonka lippua heilutit? No huuhkaja kannusti, mutta sen jälkeen kun ne huuhkajat tippui, niin ei ollut itselläni niin väliä. Oli kiva nähdä, että Tanska selvisi noin pitkälle kisoissa ja oli aikamoinen pommi, että Sveitsi pudotti Ranskan jatkosta, mutta ei mulla ollut mitään semmoista selkeää suosikkia. Et pystyt kiihkotta katsomaan Englanti-Italia, koska aika vahvasti alkoi olla semmoinen niin kuin Team Italia mun mielestä, mitä seurasi sosiaalista mediaa, että alkoi mun oma poikakin opitteli Italian kansallislaulua kaikkea muuta vastaavaa. Mutta mulla jotenkin pisti silmään se, että paitsi oli näitä yllättäviä putoamisia, mutta aika paljon mentiin jatkoille ja rankkareihin. Niin miten pelaajan näkökulmasta? Tykkääkö sä, että peli ratkee rankkareilla? Kuinka brutaali se on? Siis mun teki ihan pahaa katsoa nyt välillä noita, kun tietää, että jonkun on pakko epäonnistua. Kyllä. Ja tietää, että kuinka pahalta se tuntuu ja miettii itse, että nyt kun oli toi finaalikin ja meni rankkareille, niin mun eka ajatus oli, että voi ei. Kyllä, että ihan kauheata. Et ei näin. Ei. Et on se niinku tosi kova paikka pelaajalle, että jonkun on epäonnistuttava. Ja se on semmoinen asia, mitä varmasti tämä kyseinen pelaaja jää sitten miettimään koko loppuelämän. Ja että on sitä vaikea päästä yli. Ja myöskin se, että pettää itsensä, tuntuu, että on epäonnistunut ja pettänyt joukkueensa, mutta sitten myös kaikki fanit. Et niinku, niin joissain maissa se on niin brutaalia, niin kuin Englannissa niin, esimerkiksi. Varmaan olisi ollut Italiassa ihan vastaava. Aivan varmasti. Oli. Ja se on ollut niinku hirveätä nähdä just se, että silloin kun menee hyvin, niin ollaan kannustamassa ja jee, mutta sitten jos jollakin tulee epäonnistuminen tolla ja sitten nämä kannattajat, kun pitäisi niinku osoittaa tukea, niin kääntää selkänsä. Ja sitten pitäisi kannatella niinku, myös huonona Nimenomaan, että miten voi kutsua itseänsä faniksi ja kannattajaksi, jos se reaktio on tuommoinen, jos sun pelaaja epäonnistuu. Sitten lähetetään hirveästi vihapostia ja tappouhkauksia, että ei se ole ok millään tapaa. Joo, se on lähtenyt jotenkin tietysti tämän erilaisia alustoja nykyään. Muistan, kun luin David Beckhamin elämän kertaa, kun hän epäonnistui silloin rankkarissa, niin kun, että häneltä pyydettiin anteeksi myöhemmin, että kun oli tyylin hirttosilmukassa kuvalehdessä, niin toimittajatkin silloin jo miettii, että nyt mentiin kyllä liian pitkälle. Että ehkä se on se yhteinen tunnekuohu, mihin sitten siinä lähdetään mukaan, kun odotetaan jotain, mutta hyvä maun rajat tietysti. Joo, ja pitää kuitenkin muistaa, että kaikki siellä varmasti tekee niin, parhaansa. Että ei ja kukaan oli aikaa ratkaista se peli. Niin, ei kukaan mene sinne vetää sitä pilkkuu ja epäonnistuisi tahalla. Et varmasti se on vielä kovempi paikka sille pelaajalle itselleen kuin kellekään, kuka sitä peliä katsoo. Että pitää koittaa pitää se mielessä, että ihmisiä kaikki, ne pelaajatkin siellä kentällä on, eikä kukaan siellä tahallaan mene mokaa pilkkuun, vaan että kyllä kaikki sen maalin haluaa siellä tehdä. Se on juuri näin. Onko sulla joku semmoinen, tietysti aina varmaan vaikuttaa maalivahti, mutta joku semmoinen hyväksi havaittu rankkari itsellä, joka tuntuu, että toimii lähes aina. No se on tärkeää, että yrittää pitää itseä siinä mahdollisimman rauhallisena. Ja on hyvä, että on treenannut aikaisemmin, että sä tiedät, että 10 kertaa 10 mä saan sen pallon pistettyä just sinne, minne mä sen haluan. Että sitten kun sä meet siihen pallon eteen, niin sun ei tarvi ajatella mitään muuta kuin, että sä teet sen saman suorituksen, minkä oot tehnyt jo. Ei tarvitse tavallaan miettiä, kuka siellä on maalissa. Ei. Että se vaan niin kuin, että se on rutiinisuoritus. Joo. Toi onkin mielenkiintoista, eli tästä hyvää vinkkiä sitten sinne, kun täällä ollaan menossa Helsinki Cupin finaaliviikoille ja täällä taas vissiin maalia syntyi täällä taustalla. No, sulla on KuPS-peli sitten lauantaina odottamassa ja miten tämä viikko jatkuu tästä nyt sitten? Minkälainen teillä on, kun peli on tiedossa lauantaina, niin minkälainen treeniviikko silloin on? Meillä on paljon treenejä. Tästä me lähden suoraan treeneihin ja huomenna on aamutreenit ja iltapäivällä sitten toiset treenit. Torstaina saa onneksi vähän levätä, mutta sitten mennään taas perjantaina, valmistaudutaan sitten KuPS-peliin ja
sit viikonloppuna. Rock and roll. Joo, näin on. Hei, kiitoksia oikein paljon ja tsemppiä EM-kisoihin myös. Kiitos paljon. Loppukaudelle.